Haastavina aikoina tarvitaan positiivisuutta ja erityisesti eteenpäin katsomisen taitoa. Me Kuopion alueen kauppakamarissa ja Rajaton Ylä-Savo-hankkeessa haluamme tukea alueen yrityksiä myös viestinnän kautta. Täällä Savossa tapahtuu yrityksissä ja organisaatioissa joka päivä hienoja juttuja, joista voimme innostua ja ottaa oppia ja esimerkkiä. Tämän vuoksi me päätettiin aloittaa somessa hashtag Hyvä Savo-kampanja. Me nostetaan tässä kampanjassa esille niitä hyviä tekoja, mitä meidän yritykset ja kumppanit ovat tällä alueella juuri nyt lähteneet tekemään. Me haastamme mukaan juuri sinut, jäsenyrityksemme ja kumppanimme. Hashtag Hyvä Savo. Olen varma, että tämänkin jälkeen me ollaan entistä vahvempia. Ha ha ha!